Poliisitarkastaja Jyrki Aho Poliisihallituksesta kertoo nettihuijauksista ja varmaan myös siitä, että millä tavoin niitä voidaan parhaiten estää. Näitä on paljon. Tämä lista ei ole tyhjentävä. Kaikki muuttuu. Me tiedotettiin siitä muun muassa rakkauspetosta osalta, että varokaa niitä kenraaleita tai vähintään keverestejä, vaikka olisi majurikin. Kuka tahansa, niin siellä, jotka sieltä Afganistanista on päiväkausia, on aikaa sitten teidänkaan niin kuin vaihtaa viestejä. No miten siellä jollain kenraalilla voisi olla aikaa mihin tahansa vastata ja puhua rakkaudesta? Ja kohta sanoa, että kun pitäisi saada vähän rahaa. Kun omat on nyt niin kuin kanissa, mutta kun tuun Suomeen, niin jaetaan koko omaisuus ja tuossa on teille todisteena, käykää katsoa vaikka mun pankkitili, kun on linkki sinne siinä viestissä ja rahaa on tilillä näyttää olevan, mutta kun ne kaikki on valetta. Kun siellä ei tiedä siellä verkosta, kuka siellä on ja jokainen todiste, mikä siellä voi olla, ei välttämättä kuulu koko asiaan tai se voi olla väärä. Ikävä kyllä. Nämä huijarit etsivät uhreja koko ajan. Niillä on onget vedessä niin sanotusti ja kokeilee. Moni on teistäkin saanut vaikka Facebookiin yhtäkkiä kaveritarjouksen, että hyväksy minut. Ja on aika hyvän näköistä miestä voi olla tai naista ja näin poispäin. Ja kiinnostava persoona. Ja sitten kun alkaa juttuun vaihtaa, ne huomaa, että kyllä on paljon samaa ja on kohtelias ja huomioi, että ei tämmöisiä henkilöitä oikein Suomesta tähän löytyykkä. Tai ainakaan ne ei ole sitten siellä verkossa. Mitä siellä on, mutta joka kerta kun te olette siellä, niin harkitkaa tarkasti ja puhukaa tästä niin kuin eteenpäin. Tämä on nyt se tarina, mitä teidän pitää sanoa, että harkitkaa tarkasti. Aluksi, että mitä te itsestänne kerrotte, kun monet niistä saattaa olla saanut sen tiedon sieltä ja sen takia te olette ehkä voinut valikoituukin uhriksi. Kun te olette itse mun mielestä omilla sivuillanne hyvin vapaasti kerrotte menemisistänne ja tekemisistänne ja toiveistanne ja haluistanne ja näin poispäin. Sieltä ne on ihan vapaasta lähteestä löydettävissä ja kaikki on hyödynnettävää tietoa. Huomioi riskit. Niitä huijareita voi olla ihan millä sivulla tahansa. Kuka tahansa käytännössä siellä voi olla huijari. Kannattaisi jotenkin niin kuin tarkastaa. Varsinkin siinä vaiheessa, jos se henkilö ei jostain syystä koskaan saa vaikka skypeen auki, että voisi ihan niin kuin kasvotusten, voisi vaikka näyttää vähän ulospäin. Täältä täällä Afganistanissa näyttää. Mä tiedän, mä oon ollut siellä 2 vuotta töissä. Itse, niin näyttää ja jotain tarkastuspyyntöjä voi tehdä ja näin poispäin, mutta ei heillä, jostain syystä se systeemi ei koskaan niin kuin toimi. No heti tämmöisiä asioita, mitkä kertoo, että nyt yritetään kyllä isoa huijausta. Sitten nämä tarkastaa näitä asioita, jos se henkilö on antanut vaikka valokuvansa teille niin, tai profiilissa olevia tietoja, niin koska jos ihan haette sillä henkilön nimellä tai niillä teemoilla, mitä sieltä tulee, ja osoitteet ja ammatit ja kuvat, niin todennäköistä, että joku, jota on jo huijattu, on kertonut siitä oman tarinansa siellä verkossa. Ja te toteatte, että samaa tietoa yritetään nyt syöttää tänne päin. Kuka osaa tehdä käänteisen kuvahan? Muutama käsi. No tämä on ainakin asia, mitä teidän pitää alkaa opetella ja kertoa, koska aika yksinkertainen keino ainakin sen kuvan osalta varmistaa. Nimittäin, koska siellä näissä somepalveluissa, seuraahakujutuissa, niin on vaikka nykyisen presidenttimme kuvaa käytetty, jossa on tuo Keski-Euroopassa ja näin poispäin. Kyllä ne olisi sieltäkin löytynyt, kun olisi katsonut. Mutta pitää olla valppaana, justi jos on epäjohdonmukaisuuksia tai just se kamera ei toimi ja näin poispäin. Ja sitten älkää koskaan jakako arkaluontoista tietoa itsestänne, kun ne haluaa jossain vaiheessa, että voisiko saada jonkun rohkean kuvan tai jonkun muun. Kun sitten myöhemmin tätä voidaan sitten niinku kiristää. Eli ne ottaa niinku sen kaiken tiedon itselleen ja sitten niin sekin voi olla keino sitten, että millä ne yrittää rahaa saada. Mutta semmoinen juttu, että siinä vaiheessa kun pyydetään rahaa, niin sitten pitäisi olla niinku ding ding, kellojen soida kova. Ei. Se on niinku se suurin virhe, että hauskaa voi pitää ja jutella ja näin poispäin, mutta jos ne rahat sinne on annettu ja ne menee, niin itse sieltä ei takaisin saa.